sisälle paljon ja uutelet vaan. Mihin mä meen ja mitä mä teen? Sä härnäät punainen, etkä jätä rauhaan. Toi tyyli sun ei paljon houkuta. Sä hengität mun iskaan ja painat päälle. Väität koko ajan, et mä muka valehtelen. Että sä oon mitään aikapuolen paikallaan. Ja kaikin puolin vastuuta pakenen. Mutta olen sen luonteinen mies. Etten apua kaipaa. Sen luonteinen mies. Etten apua kaipaa. Sä peukalot palainen ja otet kauraan, arvostelet mun persoonaa. Käyt kysy sekä apaki mun selustaa, ja silloin elämääni pitä leluna. Sä kyselet paljon ja uutelet vaan, mihin mä meen ja mitä mä teen. Mut mä tiedän mihin meen ja mitä mä teen. Mielipiteesi on mulle yhden tekemää, koska olen sen luonteinen mies. Etten apua kaipaa. Missä kunnossa kiitä kaikki ajatukseni voi sinussa. Sä oot kaunis, sä oot style. Sun vuoksis kävelen mä mailin. Sä oot hyvä, sä oot hella. Sä oot kukka mun kämmenellä. Etten apua kaipaa. Sanoen, tyttö katsohan tarkkaan olen, lemmen jättiläinen. Saan tarjota sulle kahvikupillisen.
maistuis kuin viini, ehkä päivällinen. Sua kaunisti pyydän, vaan pakota en. Pikku koteliaisuuksia kun latelen. Vastauksesi tiedän, olen lemmön jättiläinen. Sun kapeta uumaa silmillä hyväilee. Valtakuntaan kauneuden kuningas vie kuningattaren. Tyttö tule ja nauti, olen lemmön jättiläinen. Tule ja nauti, olen lemmön jättiläinen. Tyttö, tule ja nauti, olen lemmön jättiläinen. Tyttö, tule ja nauti, olen lemmön jättiläinen. Niko Ahvonen, tervetuloa. Kiitos. Terve Niko. Ja kiitos. Miksi valitsit laulettavaksi tämän biisin? Mulla on sellainen nostalginen fiilis ollut tästä. 2,5 vuotta sitten vedettiin yhtä sellaista rytmimusiikki-iltamaa joka perjantai Helsingissä. Ja herra Wikstenin kanssa laulettiin tämä niin ikimuistoisen hartaan omituisesti. Että mä ajattelin, että jos se taika tenhoisi vielä kerran teidän kanssa. Ja sitten paitsi tämä on semmoinen biisi, mikä kans ei voi mennä vikaan. Tää on niin sympaattinen. Tää oli tämmönen mistä tää muuten tää sun ihan selkeästi sun ensimmäinen single on Poikaystävä, niin tää biisi, niin se on myös tämmöstä reggae-vaikutteesta. Mistä tää tämmönen innostus tulee ska ja reggae-musiikki? Ja mikä oli itse asiassa, mitä mun piti kysyä ensin, on mikä on sun ensimmäinen nuoruudessa tämmönen kolahdus, shokki, joka on musiikki, ja silloin että sä tajusit, että tässä on jotain muuta kuin tässä niin kuin tavallisessa elossa? Mä vastaan vikaan ekaksi. Okay. Ray Charles ja Little Richard oli sellaisia, ja niistä kahdesta vielä Ray Charles oli sellainen, niin kuin, että se oli niin kuin, vähän niin kuin Jumala olisi puhunut tai niin kuin joku ääni haudan takaa. Mä sain faijalta sellaisen
vihreän Atlantic kokoelman, missä oli niinku niitä jatsaavampia Rytman Bluesia ja sitten niitä straightimpia I Got a Womania ja muuta. Tietysti straightimmät kolahti ekaksi, mutta niissä muissakin oli jotain semmoista, että kun se ulvoo ja hoitaa, niin mä rupesin miettimään, että mitä tää voi olla. Ja sitten tietenkin Little Richard putosi joillekin valistuneemmille diinareille siihen aikaan ihan okei. Mutta mitä tulee jamaikalaiseen kamaan, niin tietysti siinäkin oli ekat huomiot, oli joskus 70-luvun lopulla, kun Specials ja nää veti. Mutta sitten meni varmaan jonnekin 80-luvun loppupuolelle, kun yhtäkkiä alkoi, niinku, soitettiin levyjä yhdessä kapakassa. Ja sitten yhtäkkiä niinku, mä tajusin, että yhden mun friendillä oli kauhea kasa. Just niin kuin skaata ja muuta. Et se niin kuin rupesi sijoittaa uudestaan, pyrkii pintaan. Ja silloin tajus, että miten niin kuin mieletön musaa se on. Joo. Ja siitä ei ole pitkä matka enää siihen, että kun rupeaa omaa bladea duunaamaan, niin, niin. Poitsu frendi on Jamaikalta ja diggaa novelty-musiikkia.
onks nyt kun Boyfriendi sinkku on ilmestynyt, onks näitä tyttöystävät arjenkaat ruvun liimaantuu kannoille? Mä oon saanut aina olla rauhassa. Ei, no, siis, ei tässä vielä varmaan. Mä oon sen verran vähän ollut kuitenkin niin kuin näköisellä missään, että tota, ei ole pelkoa, mutta tota, mut naimisissa olevalla miehellä ei ole niin hirveet hätää tota, ihan sen. Niin sä luulet. We'll be right back.
tästä eteenpäin? Nyt sinua tulee levykohta ja sitten, siis jos ajatellaan pari vuotta eteenpäin, niin mitä sä teet tänä aikana? Toivon, että pari vuotta tästä eteenpäin mä saan sungaa ympäri nämä biisit ja tuun niin kyllästyneeksi jossain vaiheessa niihin, että mä teen uuden platan sitten ja sitä rajaa. Hirveä polte on lokakuussa, sen viimeinkin pitäisi tulla ulos ja siitä eteenpäin mä toivoisin, että olisi nyt kunnon rundi ainakin ensi alkuun niin kuin tarjolla ja sitten vähän pääsisi ehkä kesäkinkereihin mukaan tuossa ja keväälläkin jotain keikkaa ja sitten katsoa siitä. Miten se nyt teillä menee?
paljon kiitoksia teille. Sovittiin, sä juutuit uusiin liiketuttaviin. Mun välit sillä aika läpenee sun siteriin. Mä haluun aikaa, aikaa, aikaa jo me. Mä haluun aikaa, aikaa, aikaa mulle kalenterista. Sulla on kiire, aina kiire. Sut liike lounalle sen lailla vei. Ja sulla on kiire, aina kiire. Tein mulle oharin, mut se on okei. Sulla on kiire, aina kiire. Otit osa viiteen paneeliin. Tutustuit markan tieten lauseisiin. Mun välit koko ajan lämpenee sun siteriin. Mä haluun aikaa, aikaa, aikaa jo me. Mä haluun aikaa, aikaa, aikaa mulle kalenterista. Oulun mä jäin Helsinkiin, houkuttelin daamin hotelliin. Mun välit koko ajan lämpenee sun siteriin. Niin, niin, niin. Mä haluun aikaa, aikaa, aikaa jo me. Mä haluun aikaa, aikaa, aikaa no me. Chicago, oh, yeah, yeah, yeah. Hey,
amor shuka oh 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 yeah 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 oh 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 yeah yeah amor shuka. Hande Nurmio, tuomari Nurmio, tervetuloa. Moi. Tervetuloa. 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 Tuli mieleen tuosta kappaleesta, että mitäs kun ensimmäistä kertaa sitten lauloit sitä, niin koskahan se mahtoi olla tätä? Se oli vuonna 1961, oli tää, luultavasti tää juttu. Elvis-buumi oli silloin viidennen linjalla, missä mulla oli näkee kaikki mun frendit silloin, niin niiden isobroidit lähinnä oli Elvis-hulluja. Ja monilla oli laajoja kokoelmia Elvis-matskuu ja me saatiin sitten myös sellainen vihko, missä oli näitä biisejä. Ja me treenattiin niitä sitten jonkun verran siellä. Vaikka oli pitkä perjantai, seuraa saaneen, onko mose on. Paa tyttö, tiesit kyllä, että sedän kanssa kävelyllä voi sattua ihan mitä vaan. Yhtä musiikillista kolahdusta, mikä oli se ensimmäinen, mistä tämä niinku kaikki lähti? Miksi sä suistuit niinku tälle tielle? Elvis tuli vähän niinku sieltä sivusta sillai, oikeastaan niinku niiden isompien kundien tyrkyttämänäkin jossain määrin, vaikka se olikin musta helvetin hyvä. Mutta sitten lastenlaulujen jälkeen niin Ray Charles oli ensimmäinen sellainen, jonka mä muistan niinku sellaisena isona juttuna. Meillä oli himassa se levy I Can't Stop Loving You, ja sitä mä kuuntelin helvetin paljon. Ja, sitten pari vuotta sen jälkeen, ehkä vuonna 1963 tai jotain tämmöistä, niin silloin mä ostin ensimmäiset levyt niin kuin omalla fyrkalla, tai sitten mä pöllin niitä kaupoista muutamia. Ja siinä oli tämmöisiä kuin Renegadesien Cadillac oli yksi, ja sitten oli semmoinen kuin Shaking All Over, sellainen Swinging Blue Jeans. Se oli se, ja sitten siinä vaiheessa mä ostinkin kitaran sitten. Se on se eka riffi. Se on se riffi just joo. Toinen on tämä. Se tuli vähän sen jälkeen. Se tuli myöhemmin paljon. Se on jo 70-luvun puolella. Joo. Joo, ja ja sitten oli jotain. Tai 60. Telkkaritunnareita jo. Lännenlauluja. Joo. Pari kappaletta, jotka mun mielestä oli hyvin. Varsinkin se Frankie Lanein Rawhide oli musta huippu biisi. Ja sitten alkoi jossain vaiheessa tulla myös sitten LP-levyjen hankkiminen kyseeseen. Sitten oli vielä Animaasien House of the Rising Sun, joka oli
kans niinku todella kova isku vasten kasvoja. Et sit tota, sen jälkeen alkoi sitten niinku bändiharrastus oikeastaan ja se jatkoi sitten epämääräisenä. Välillä feidaantui ja välillä tuli takaisin. Vaikka et avaisi enää oveasi, etkä vastaisi puhelimeen. Kaipaisit minua päivät ja yöt ja kuiskaisit nimeäni. Se pakottaa sinut unohtamaan sen, jota tahtoisit rakastaa. Ja muistamaan sen kaiken, minkä tahtoisit unohtaa. Et uskalla käydä nukkumaan, vapiset, etkä unta saa. Nouset ylös ja tuijotat ikkunaa, kun et voi tehdä muutakaan. Minun nimeni on kuin tatuoitu aivojesi painoille. Minun nimeni on raudalla poltettu sydämesi liha. Vuoron perään, naurua ja nyyhkintää. Se kulkee käärmeet selässään, ahmien hedelmää. Se on myrkkyä ja mystiikkaa, se on tuntematon maa. Josta tieteellä ei ole aavistustakaan. Se on pitkä lista rikotuista lupauksista. Se on valmis vaihtamaan taivaan yhteen suudelmaan. Olet huuna, yöttumaan samettiin. Nyt kieli taipuu kummin puheisiin. Ja huuda taivaisiin. Olet ikuisesti minun, jos tahdon niin. Puhetta. Ja viileän veden virrata ja lintusen laulaa. Olen lentänyt kellojen sisällä ja imenyt mekkojen hunajaa. Olen uinut syliin hehkuvaan, jossa tähtönen kimaltaa. Ja kun aika heittää ilmaan kylmiä numeroita, olen sisällä sielusi huoneessa lähempänä kuin luuletkaan. Minun nimeni on kuin tatuoitu aivojesi paimoihin. Minun nimeni on raudalla poltettu sydämesi lihaan. Nyt kieli taipuu kumiin puheisiin. Vannon ja huudan se taivaisiin. Olet ikuisesti minun, jos tahdon minä.
Kiitos, kiitos. Sä oot tässä pisteessä tehnyt kaiken näköistä ja paljon ja erilaisia juttuja. Niin jos tästä mennään eteenpäin, sä lähdet täältä himaan ja mennään 2 vuotta eteenpäin, niin mitä sä teet? Mitä suunnitelmia sulla on? Teet sä musaa, teet sä jotain maalaat? Mutta mitä? Mitä sä teet? No, en mä tiedä, kyllä mulla on ollut ehkä tommosia vähän hajottavia intressejä sillä, että on välillä ollut vaikea tietää oikeastaan mihin suuntautus, mutta nyt mä joka tapauksessa aion tehdä ainakin yhden Suomi Rock-levyn. Tässä nyt ehkä niinku, mä alan tekemään demoja siihen ensi viikolla ja siinä on matskuu ja se on nyt yksi asia, minkä mä kuitenkin olen päättänyt tehdä. Ja muuten sitten, en mä sen pitemmälle oikeastaan viitti ajatellakaan, että mitä, mutta kyllä en mä musiikkihommista eroa pääse varmaan, vaikka mä haluaisinkin, mutta joskus ainakin, mutta se on nyt projekti, mikä on niinku aika pitkällä jo ja se on niinku, mulla on selkeä idea siihen, että tai aika selkeä idea siitä, millainen se kokonaisuus on, mä en vielä tiedä, millaisia soitin kokoonpanoa tai kuinka isoilla arreilla se tulee luultavasti aika. Mä yritän pitää se mahdollisimman sellaisena aakeellisena. Joo, että se ei ole niin kuin suurta viihdettä niin kuin nämä karaoke. Ei, kyllä se lähtee niin kuin mun mielestä nyt se lähtee niin kuin yhdestä skittasta ja jostain rummun hakkaamisesta suunnilleen. Et siis en mä tiedä, onko siinä rumpusettiä ainakaan niin kuin kautta linjan. Et yksi kitara ja joku hakkaa rumpua, niin siinä se, niin kuin, se on se lähtökohta. Paluu ruutseille. No joo, tavallaan sillä lailla, mutta just sillä lailla, että niin kuin, se perustuu sitten enemmän mun omaan kitaran rimputteluun nyt taas pitkästä aikaa. Mä en ole parille edellisen levyyn soittanut paljon mitään itse ja siinä on niin kuin vähän vieraantunut koko soittohommasta. Että mä oon ollut niin kuin laulusolistina. Hei, kiitos. Kiitos. Ja tervetuloa. Ja sitten ei muuta kuin skulaamaan sitten. Jatkaa tanssia.
kohti jatkaa tanssiaan. Mitä, sätkiikö vielä? No vähän sätki vielä. Ei tää varmaan lopu, ei tää lopu millään. Aika kumiukko tuo dumari. On, on. Mitäs muuta? Soundi sillä Niko Ahvosella. Ai Nikolla, on. Mut seuraavassa ohjelmassa meillä on aivan erilaista musiikkia, nimittäin meillä on akkapella mieslaulua ja instrumentaali ambienttia. Ambient musaan. Elikkä... Veeti and the Velvets esiintyy ja... Rinneradio. Ja Rinneradio. Groovy Mason. Groovy Mason.